Hienosti. Kuinka epäreilua. Hyvä. Mä uskon, että on ihan hyvä treeni tältä päivää. Sitten mennään pulla. Olen tottunut, että Vilma saa aina kaiken. Äiti suosii tosi paljon Vilmaa. En saisi ikinä omaa ponia, koska äiti sanoo, että en ole muka valmis vielä siihen. Vaikka Vilmakin sai ja me ollaan ihan saman ikäisiä. Vilma, saisinko mä vaikka harjapullaa? No et saa, pullaa mun. No okei. Saat kuule pulla mun, etkä ton vitsin Elman. Elma on sellainen hirveän ärsyttävä. No niin, tuppapulla. Sä oot kyllä niin kiltti tyttöpulla. Kumpa mäkin saisin oman hevosen? Nyt mä sain idean. Jos mä kysyn äidiltä, että jos mä saan myös hevosen. Äiti? Mä ajattelin, että voisis saada myös oman hevosen, kun Vilmakin sai ja... Niin. Vai sinä oman hevosen? Ei tule kuulonkaan. No mut kun Vilmakin sai. Vilma oli valmis siihen. Sinä et näytä olevan vielä. Me ollaan äiti Vilman kanssa ihan samanikäisiä. No, mutta nyt ei. No. Vilma saa ihan kaiken. Niin saakin, koska äiti rakastaa mua enemmän kuin sua. Oikeesti. Täällä olisi teille sitten iltapalaa. Tää on ihan sikahyvää. Joo. Äiti, miksi Vilma saa tuollaista hyvää ruokaa? No, nyt ei sulle riittänyt. Mähän sanoin. Mä saan aina kaiken parhaamman kuin sä. Mulle alkaa riittää. Taas se Elma kiukuttelee ihan kaikesta. Äiti rakastaa vaan Vilmaa eikä mua. Kauhea ärsyttävää. Haluatko Vilma tulla tänään vielä minun kanssa kaupoille? Juu, hei, sama pullalle kaikki ihania varusteita. No, tietenkin saat. No niin, mennään. Mihin te meette? Ei kuulu sulle. Hyvä, juuri noin. Siis kattokaa mitä mä sain. Ihan sika hienoja, Vilma. Miten sun äiti laski ostaa sulle noin kalliita varusteita? No en tiedä. Mun äiti on niin rikas ja haluaa aina ostaa mulle kaiken. Kumpa mäkin saisin tollasia? No niin, mut etpäs nyt saanut. Voiko sä Vilma näyttää mullekin? Nyt mä en kyllä kerkee. No okei. Nyt kyllä sulla on kaikkia ihania varusteita. Hieno tyttöpulla. Siis kuinka ihanat. Nyt kyllä kelpaa mennä ratsastamaan. Noniin. Hienosti. Hienosti. Sä menet niin hyvin, pulla. Tänään mä teen jotain ihan hirveetä. Koska tää alkaa mennä niin epäreiluksi. On aika ostaa. Noin. Ehkä se ei näe täältä. Hienosti. Mun pää. Hei Vilma, onko kaikki hyvin? No, mulla pelästyi, kun tuolla puskassa rapisi joku. No mä käyn sitten tarkistamassa. Onko täällä edes mitään? Hei! Moi! Pelästytitkö sinä juuri oman siskosi? En. Mitäs teet täällä puskassa? No, katsoin vaan tuntia. Moikka! Tästä tulee kyllä vielä puhutusta. Laura, auta mua! Joo, soitanko mä sun äitille, että vie sut tonne sairaalaan? Joo, soita. Sinun yksi isosiskoista pääsee. Okei, onko äiti töissä? Joo, niin he sanovat. Onko täällä kaikki ihan hyvin?
No tuo teidän siskonne vähän pelästytti varmaan Vilmaa. Mitä? Ei se tollasta tekis. Varmaan oli niin koteellinen mulle. Mistä? No, siitä kun mulla on oma poni ja sillä ei. Äiti ei halua ostaa sitä, koska se suosii mua. Niin. No ei kyllä äiti mullekaan mitään osta. Niin, mutta... Au! Meidän pitää oikeesti nyt mennä sairaalaan. Joo, me mennään. Missä mä oon? Sä oot nytten sairaalassa, kun aloitit pään pahasti, kun ratsastit. Vihdoinkin pääsee tallille. Hieno pulla, se meni tosi hienosti tunnilla. Ilma! Se on mun poni! Ei oo sun. No, anteeksi, mutta me sovittiin Annin kanssa, että mä voin hoitaa Bullaa sen ajan, kun sä olit sairaalassa. Ja ilman mun lupaa, ei varmana. Anni, mitä sä olit mennyt lupaamaan Elmalle? Sanoin vain, että hän saa hoitaa Bullaa sen aikaa, kun olet sairaalassa, koska eihän hänellä olisi muuta hoitajaa. Sä et voi mennä tollasia lupaamaan, koska Bulla on mun poni. No, mutta sovimme jo äidinne kanssa, että te molemmat saatte hoitaa sitä hevosta. Mitä? Tuu Bulla, nyt mennään sisälle. Tuu nyt. Tule! No hei Bulla. Se on mun poni! Anna tänne! Mitä sä oot Elmo taas mennyt tekemään? Sä rikoit mun ja Bullan välit. Se on nyt meidän molempien. Mut mä en hyväksy sitä. Tule. Hienosti. Miksi Bulla tottelee Elmaa? Mun kanssa ei tullut ollenkaan talliin päin. Elma pilaa aina kaiken. Tyhmä Elma ja tyhmä poni. Ihan sama mitä äiti sanoo. Mä lähden nyt. No niin Donna. Hyvä, kovempaa. Hei prrr. Mikä tää paikka on? Mikä tää paikka on? Olin tullut jonnekin aivan outoon paikkaan. Tallissa oli vain ja ainoastaan yksi hevonen. Tämä talli nostatti minulle kylmät väreet. Talli oli siisti, mutta ei yhtäkään elämisen jälkeä näkynyt missään nurkassa. Siis arvaa mitä? No, että eilen kun mä olin Donnan kanssa niin kun saatoin karata, niin mä löysin ihan sikapelottavan vanhan tallin, missä oli vain yksi hevonen, sillä ei ollut ruokaa. Tai ei edes ketään omistajakaan, eikä edes ollut elämän jälkeä. Okei. Usko pois, oikeesti! Mä voin vaikka näyttää se video, mitä mä kuvasin. Siis toi sun siskos ratsastaa ihan sikahyvin Bullalla. Niin. Hyvä! Ehkä se oli ihan hyvä, kun me jaettiin Bulla Elman kanssa, koska mä tiedän, että mä en ois siltikään jaksanut ikinä hoitaa sitä loppuun. Mut joo, moikka! Elma. Niin? Kai mäkin saan sitten jossain vaiheessa ratsastaa Bullalla.
No joo, tietysti saat. Kyllähän sä nytkin voisit ratsastaa täällä, jos sä haluut. Kumpa sä nyt luottaisit muhun? Noniin. Hienosti. Voi Pulla, sä oot niin ihana. Tässä lähtien tytöt tulevat aina sopuun. Joo, nyt mä hyppään. Uhu.